Tervepä terve ja heipä hei tältä Campus TV:ltä. Nyt seuraa pieni tietoisku ohjelmoinnista. Nykypäivän tietokoneohjelmat ovat erittäin monipuolisia. Miten tähän on päästy? Aikoinaan kun tietokoneet tuli, niin ei ollut oikeastaan mitään muuta keinoa kommunikoida tai tehdä ohjelmia tietokoneelle, kuin kirjoittaa suoraan sen koneen ymmärtämään muotoon, eli niin sanottuun konekieleen. Sitten jossain vaiheessa todettiin, että se on aivan liian työlästä ja hankalaa puuhaa. Ja nyt tultaessa tähän päivään, niin ohjelmointi on selkeästi menossa siihen suuntaan, että ohjelmointikielet sisältää yhä suurempia komponentteja. Että tänä päivänä yksikin henkilö pystyy kohtuullisessa ajassa näillä nykyisillä välineillä tekemään aika isoja juttuja, koska ohjelma kasataan pääasiassa vaan niistä komponenteista ja se oma ohjelmointikieli toimii vaan sitten niin kuin liimana, jolla nämä komponentit saadaan toimimaan niin kuin kokonaisuutena. Tällä hetkellä niin meidän pääsuunta on rakentaa tietokantoihin perustuvia selaimella käytettäviä sovelluksia ja ne niin sanotut stand-alone, eli perinteiset sovellukset on jäänyt vähän vähemmälle. Ja uusi, mihin panostetaan hyvin voimakkaasti, niin on nämä mobiilisovellukset. Että esimerkiksi Androidille, Windows Phoneille tehdään sovelluksia. Mutta voisi sanoa, että tällä hetkellä se pääsuunta niin on nämä netissä toimivat selaimella käytettävät sovellukset. Ohjelmointi kehittyy uudenlaiseen suuntaan ja työskentelytavat ovat muuttuneet sen mukana. ATK-työssä on menossa semmoinen murros, että ketterät menetelmät ja siihen sopivat kielet vie alaa aika paljon. Ja todennäköisesti jatkossa myöhemmissä projekteissa tullaan tekemään niiden kanssa töitä. No, tärkein apuväline on yhteisö. Erilaiset nettiyhteisöt ja kommunikointivälineet, koska kaikkea ei voi tietää mitenkään itse. Siitä saa suurimman hyödyn. Sepa oli yksinkertaisen kuuloista. Tietojen käsittelyssä opiskellaan juurikin ohjelmointia. Opiskelun ohella kannattaa myös tutustua opiskelijakuntaan. Mikkelin ammattikorkeakoulun opiskelijakunta MAMOK on kaikille enemmän tai vähemmän tuttu. Sen jäsenyydestä on opiskelijalle paljon etuja. Eli MAMOKin jäsen saa etuja opiskelijakortilla, joka tulee merkiksi siitä jäsenyydestä. Ja sillä saa, se on ainoa sellainen virallinen opiskelijakortti, jonka ammattikorkeakoulun opiskelija voi saada. Ja sillä pystyy todistamaan, että opiskelija ammattikorkeakoulussa ja sillä myöskin saa valtakunnallisia etuja, muun muassa VR- ja matkahuollon matkustusedut ja sitten paikallisia opiskelija-alennuksia, joita opiskelijakunnat ympäri Suomea on neuvotellut. Et mekin ollaan täällä Mikkelissä, Pieksämäellä ja Savonlinnassa neuvoteltu tietyille kaupoille ja ravintoloille etuja. Että siitä hinnasta tulee sitten sillä opiskelijakorttia näyttämällä niin pieniä alennuksia. Jäseneksi pystyy hakemaan paperisella hakulomakkeella, jonka saa MAMOKin toimistolta, ja sen saa myöskin koulun lähettämään hyväksymiskirjeen mukana. Tai sitten vaihtoehtoisesti voi hakea www.mamok.fi-sivujen kautta sähköisesti. Jäsenyydelle on määrätty jäsenmaksu, ja sen päättää joka vuosi MAMOKin edustajisto syyskokouksessaan. Ja sen pystyy maksamaan vuodeksi kerrallaan tai sitten 3 vuodeksi, joka tulee sitten jäsenelle pikkasen halvemmaksi, jos ostaa useamman vuoden etukäteen. MAMOK järjestää monenlaisia tapahtumia, joita on ilmaisia sekä maksullisia, joihin jäsenet pääsevät mukaan hieman halvemmalla. MAMOK järjestää oikeastaan 2 tapahtumaa vuodessa, semmoisia isompia tapahtumia, eli Tursiaiset ja Haalarikaste. Tursiaiset on suunnattu kaikille opiskelijoille. Täällä Mikkelissä järjestetään ja kuljetetaan tänne myös sitten noin meidän Savonlinnan opiskelijat. Ja ideana on se, että aloittaneet opiskelijat, miksei vanhemmatkin opiskelijat, kiertää eri rasteja, suorittaa jotain hauskoja tehtäviä ja saa sitten pisteet sen suorituksen mukaan ja sitten palkitaan paras joukkue, joka on kerännyt eniten pisteitä. Ideana on pitää porukassa hauskaa. Ja turnauksia meillä on ollut jalkapalloa, lentopalloa, korista, futsalia, tämmöisiä. Sähly oli myös. –
täytyykin käydä heti liittymässä. Tällaista tällä erää Campus TV:llä. Morjens!